206 päivittiin. Ja Rokilla Tampereen Sauron koirakerrasta. Näissä lähtee Jack Ross ja Jorvokkiakin sille 50 Leeronin koirakerrasta. Makseissa lähtöön 415 Sanna Laitinen ja Taavi Päijät-Hämeen agility-urheilijoista. Oishan se kamalaa, jos Pasi olisi aisteista pääsee. Se olisi niin noloa. Se olisi niin noloa. Mut eipä kyllä viime vuonna ollut muuta. Ei voi olla nuori. Pääskö ne finaaliin? Pääskö se on nyt kokoinen aika silloin. Se on jotenkin laskettu väärin. Se on aika taitavaa tämä Rokia viemään, mutta valitettavasti tuli hylätty suoritus seuraavana vuoroon numero 207. Kaisa Jalava, Ellan kanssa Tampereen Sauron Edessä vuoroon korjataan Rimalu ja Katri Näppä. Toi on paha toi viimeinen meidän. Sako Kuhle